No niin, hei kaikille vaan munkin puolesta. On tosiaan Emilia Lehto ja datan käsittelijänä tietoarkistossa. Ja yritän tätä nyt saada. Noin. Olen käsitellyt niin kvantitatiivisia kuin kvalitatiivisia aineistoja ja nyt enemmän keskityn noihin kvalitatiivisiin. Ja niissähän usein suurimman osan työstä tuottaa just se anonymisointi. Ja sen takia käydänkin nyt sitten parin aineistoesimerkin kautta sitten ihan tämmöisiä konkreettisia tapoja, että miten noita erilaisia keinoja sitten voi soveltaa aineistoihin anonymisoinnissa. Ja kuten on nyt parin kertaan tässä tämänkin päivän aikana mainittu, niin tämä anonymisointisuunnitelma on tosiaan se ensimmäinen asia, mitä meilläkin tietoarkistossa sitten tehdään, että saadaan tavallaan muistiin, että mitä toimenpiteitä aiotaan käyttää niiden aineistojen anonymisoinnissa. Ja tässä on just tärkeä muistaa se, että jokainen aineisto on ainutlaatuinen ja sen takia ei voida soveltaa mitään sellaista niin kuin tiettyä valmista pohjaa, vaan usein pitää just harkita ihan tapauskohtaisesti, että minkälaisia keinoja sitten käytetään. Ja sitten kirjataan ne sinne ylös. Ja tämä auttaa siinä just, että pysyy sellainen yhtenäinen linja sen koko aineiston käsittelyn aikana niissä toimenpiteissä. Ja meillä tähän niin kuin kirjataan sitten myös muun muassa sellaisia asioita, että miten näitä tutkittavia on vaikka informoitu ja miten muilla tavoilla ollaan saatettu muokata sitä aineistoa tai niitä tiedostoja. Ja sitten nopea kertaus vielä tuohon, mitä Katja sanoikin näistä keinoista tunnisteiden poistamiseen ja mitä näissä mun esimerkkeissä on sitten myös hyödynnetty. Eli ihan ensimmäisenä tämä suorien tunnisteiden hävittäminen, eli mitä on nämä henkilön nimet, osoitteet, sähköpostit, henkilötunnukset, puhelinnumerot, jotka on usein sit saattaa olla vaikka sellaisissa oheistiedostoissa, mitä siinä aineiston mukana meille toimitetaan, niin ne sitten ihan poistetaan, hävitetään nämä oheistiedostot. Tai jos siellä aineistossa itsessään näitä löytyy. Ja sitten tämä henkilön nimien vaihtaminen peitenimiksi eli pseudonyymeiksi, jolloin sitten Liisasta tulee vaikka Anni. Ja tätä käytetään just silloin, jos tämä nimi toistuu siellä aineistossa, että sitten pysyy sellainen yhtenäisyys ja ymmärrettävyys siinä aineistossa. Ja sitten jos on sellaisia nimiä, mitkä on siellä, mainitaan vain kerran, vaikka tämä Liisa, niin sitten voidaan just kategorisoida tämä erisnimi, että siitä tulee sitten vain mainitaan, että vaimoni tai muu tällainen. Ja sitten samalla tavalla koulut, työpaikat ja muut tällaiset yritykset ja muut erisnimet, niin tilalle laitetaan sitten joku semmoinen karkeamman kategorian termi, jolloin sitten Muotititaani Oystä tulee tämä ihan vaateliike, ettei sitten mainita mitenkään tarkemmin sitä. Ja näissä kategorisoinneissa auttaa sitten usein just ne tilastokeskuksen luokitukset, mitä on vaikka alue- tai ammatti luokituksista tehty. Tämän lisäksi voidaan sitten poistaa näitä arkaluonteisia tietoja tai sitten muuttaa niitä, jos vaikka taustatiedoissa on jotain sellaisia, mitä harkitaan, että ei välttämättä nyt tarvitse tietää asuinpaikkaa näistä haastateltavista, koska se on liian tunnisteellista, niin sitten voidaan niin kuin harkinnanvaraisesti jättää ihan pois sieltä. Ja tämän lisäksi voidaan sitten myös niitä taustatietoja kategorisoida, jolloin esimerkiksi iän suhteen niin 23-vuotias kuuluu sitten ikäryhmään 20-24. Ja voidaan lisäksi myös vaihtaa näitä tunnistetietoja, että jos on esimerkiksi tärkeää tietää, että tämä vastaaja on syntynyt nimenomaan vaikka jouluaattona, niin sitten voidaan vaihtaa esimerkiksi se syntymävuosi, että se on kuitenkin sitten eri kuin tällä vastaajalla, niin silloin saadaan säilytettyä tämä oikea syntymäpäivä. Ja sitten vielä viimeisenä, jos joku aineisto tai haastattelupätkä vaikka sisältää todella paljon jotain tunnistetietoja, mitä on sitten kuitenkin vaikea muokata, niin sitten voidaan harkinnan kanssa myös ihan poistaa tämmöisiä lyhyitä osuuksia, jos ne ei ole mitenkään erityisen tärkeitä sen tutkimuskysymyksen tai muun tällaisen kannalta. Ja
Sitten ensimmäisenä aineistoesimerkkinä mulla on tässä erityislapsiperheiden tukiverkostot 2014, ja tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa, mitä Elisallakin oli, eli täällä ei tosiaan ole mitään oikeita haastateltavien tietoja, vaan on tupla-anonymisoitu niin, että siellä on sitten ihan kuvitteellisia tietoja, mitä niitä alkuperäis- tai lähtökohdissa on sitten, mitä näytän. Ja nämä on kaikki esimerkit, mitä mä nyt tästä erityislapsiperheiden aineistosta näytän, niin on kaikki yhdestä haastattelussa, missä äiti kertoo siitä omasta lapsestaan, jolla on jonkinlainen kehitysvamma tai muu vamma, ja että minkälaista se arki sitten tässä perheessä on. Ensimmäisenä lähdetään näistä taustatiedoista, että mitä niille voidaan tehdä. Ja, tässä nyt, mitkä ehkä eniten on ongelmallisia, on nämä ikä- ja ammattiryhmä tai ammatti, mikä suoraan mainitaan, että ne ehkä liikaa yksilöi sitten tai niin kuin lisää sitä tunnistettavuuden vaaraa. Ja tässä ollaan sitten menetelty niin, että ollaan vain kategorisoitu sitten tuo ikä ja lisäksi ammattiryhmä niin, että sitten ei näitä tarkkoja ole, jolloin kätilökin esimerkiksi sitten on terveydenhuollon asiantuntija vain, eikä sen tarkempi, ja sitten ikäkin on tuolla 5 vuoden haarukalla mainittu, niin tämä heti jo sitten niin kuin vähentää sitä tunnistettavuutta tässä. Ja näissäkin todella voi käyttää sitten niitä tilastokeskuksen noita alueluokituksia, ammattiluokituksia ja muita, mitä sieltä löytyy, että pysyy sellainen yhtenäinen linja siinä, että miten niitä sitten luokitellaan ja kategorisoidaan. Tämän lisäksi tässä aineistossa esiintyi paljon nimiä. Luonnollisesti, kun puhutaan tästä lapsesta, niin hänen nimeä on käytetty paljon ja perheenjäsentän nimiä on käytetty paljon. Ja tässä just äiti puhuu tästä lapsestaan nimellä Miikka. Miikka oli 8 kuukauden ikäinen ja Miikalla oli tällainen pattikaulassa, kuvailee tätä, että miten on huomattu se lapsen vamma silloin aikanaan. Ja näiden henkilönimien lisäksi sitten vielä mainitaan tällaisia niin kuin paikkakuntia, että mistä ollaan muutettu minne ja missä käyty neuvolassa. Niin näähän heti niin kuin paikallistaa sitä ihmistä jonnekin päin Suomea, niin sen takia on sitten just ensinnäkin henkilönimet muutettu joksikin muuksi, jolloin Miikasta on tullut Paavo. Ja sen lisäksi sitten näitä Nokiaa ja Vesankaa kategorisoitu vähän karkeammaksi niin, että puhutaan vain kaupunkimaisesta kunnasta Pirkanmaalla ja taajamasta A kaupunkimaisessa kunnassa Keski-Suomessa. Ja sitten ihan just Pirkanmaalla käytän tällaisia laajempia alueita, ettei voi niin tarkasti sitten tunnistaa. Ja samanlaisena esimerkkinä tässä sitten toinen, puhutaan lisää Miikasta ja sitten hänen siskostaan Ainosta. Ja heille on sitten annettu, siellä edelleen säilyy Miikka Paavona ja sitten Aino on saanut nimekseen Emmin. Ja sitten tämän lisäksi, kun täällä puhutaan ihan tästä niin kuin päiväkodista, jossa hän on käynyt, niin puhutaan nimellä. Niin se on totta kai sitten täytynyt muuttaa, ettei tiedetä, että mistä, koska sehän on todella tarkka tieto sitten. Niin se on sitten tässä kohtaa päätetty, että poistetaan se nimi, ja se on just voitu sitten, se voidaan joko kirjoittaa, että pelkästään, että oli siellä päiväkodissa, yksityisessä päiväkodissa, tai sitten tällä tavalla, että nimi on poistettu. Ja tässä on just käytetty sitten päiväkoti A sen takia, että jos siellä aineistossa tai haastattelussa puhutaan sitten jostain toisesta päiväkodista, niin pystytään kuitenkin erottamaan, että kummasta päiväkodista on kyse. Niin säilyy sellainen ymmärrettävyys siinä sitten kuitenkin. Ja tällaisten, niin kuin, nämä on ehkä niitä selkeimpiä, nämä nimet ja erisnimet, että mitkä ensimmäisenä pomppaa sieltä, että täytyy poistaa ja muuttaa, mutta sen lisäksi on sitten paljon sellaisia muita tietoja, mitkä mahdollistaa sen tunnistamisen, mitä tässä on ollut just puhe, että voi ulkopuolelta saada tietoa vaikka sosiaalisesta mediasta, mitä ihmiset itsestään julkaisee, tai muualta, mitä voidaan saada tietää, ja sen takia sitten esimerkiksi kun tässä haastateltua puhuu perheen lomamatkasta Kroatiaan, niin tämähän on sellainen tieto, minkä hän on voinut sitten julkaista vaikka Facebookissa, josta sitten läheiset voi tietää, että ahaa, tämä on niin kuin tämä tyyppi, että niin kuin löytyy tällainen yhteys. Niin se on sitten
vaan kategorisoitu tällä tavalla lomamatkaksi Euroopassa, että mikä on sitten paljon jo epäselvempi, laajempi käsite, eikä siitä voi sitten enää tavallaan millään tavalla varmasti tietää sitä, että mihinkähän päin he ovat sitten matkustaneet. Sitten vielä toisena aineistoesimerkkinä on Aalto-yliopiston opettajien näkemyksiä yrittäjyydestä 2012. Ja tässä aineistossa just osa haastateltavista esiintyi sitten omalla nimellään, joten ne täytyy muuttaa sitten pseudonyymeiksi. Ja sen takia, tai siis sen lisäksi poistettiin myös sitten muita kolmansiin osapuoliin liittyviä viittauksia, jos siellä sellaisia oli, ja muita tunnistetietoja. Ja erityisesti kun siellä paljon puhuttiin, että Aalto-yliopisto tekee tämän ja tämän yrityksen kanssa yhteistyötä, niin sitten näissä piti harkita sitä, että poistetaanko se yrityksen nimi, jos siinä puhutaan lisäksi jotain yrityssalaisuudeksi laskettavaa tietoa. Mutta tällaisia tapauksia ei sitten kuitenkaan ollut, että ne vaan niin kuin oli nimimainintoja, niin sitten tehtiin tässä sellainen ratkaisu, että nämä nimet voi sinne aineistoon sitten jättää. Ja näiden yritysten lisäksi sitten, jos puhutaan jostain vaikka tunnetuista julkisuuden henkilöistä, niin samalla tavalla, jos se on vain sellainen yleisluontoinen viittaus, eikä puhuta mitään tämän henkilön yksityiselämään liittyvää henkilökohtaista tietoa tai mitään semmoista, ei puhuta mitenkään alentavaan sävyyn, niin silloin nämä voidaan nämä tunnetut henkilöt ja heidän nimensä jättää myös sinne muuttamattomina. Ja täällä oli sitten kuitenkin näiden nimien lisäksi myös näitä muita tunnistamisen mahdollistavia tietoja, jotka löytyi sitten, että ne ei suoraan siinä aineistossa ehkä ollut tunnisteellisia, mutta sitten kun lähti netistä etsimään jotain tietoa, että voisiko tällä tavalla löytää tämän ihmisen, niin ne löytyi sieltä aika nopeasti. Niin sen takia piti sitten niitä lähteä myös muokkailemaan ja karkeistamaan. Ja esimerkiksi tässä haastateltava on kertonut saaneensa tällaisen vuoden edistäjäpalkinnon tehdessään tällaista työtä. Ja koska tämä on semmoinen palkinto, joka jaetaan vain kerran vuodessa, niin pystyy sitten heti löytämään, että tänä vuonna, kun tämä henkilö on maininnut sen saaneensa, niin että se löytyy sitten niin kuin Aalto-yliopiston sivuilta tai jostain muualta, että kuka sen on saanut, niin sen takia se on sitten päätetty karkeistaa ihan vain tasolle palkinnon, jolloin ei voida tietää, että minkälaisen palkinnon hän on saanut. Ja tästä toinen samanlainen esimerkki sitten, kun nämä haastateltavat usein kuvaili jotain niin kuin oman työhönsä liittyvää omia työprojektejaan, niin he saattoivat kuvailla niitä tosi yksityiskohtaisesti, jolloin sitten tuli sellaisia tilanteita, että ne oli niin yksityiskohtaisia, että pystyi sieltä muutamalla hakusanalla löytämään, että tämä projekti tässä on juuri tämä, minkä nyt löysin jotain muuta kautta. Ja sieltä löytyy sitten suoraan näiden haastateltavien nimet siitä projektista. Ja sen takia tässä on sitten hyödynnetty tätä keinoa, että poistetaan ihan se paljon tunnisteita sisältävä pätkä, jolloin sitten on kokonaan jätetty pois se tarkka kuvaus siitä projektista, mitä nämä henkilöt on tehnyt. Ja usein just niin kuin tämmöiset tiedot saattaa olla tosi hankalia ja joutuu harkitsemaan, että voisikohan tämä olla sellainen tieto, jolla ihmisen voi löytää, tai että yhdistelemällä muihin tietoihin niin voi jotenkin se voi johtaa sen henkilön luokse jotain kautta. Niin silloin niin kuin hyvä keino, mitä mä itse käytän, niin on ihan vaan, että mietin, että no, jos mä kokeilen näitä hakusanoja ja googlaan tämän, niin löydänkö mä tämän ihmisen, niin sillä tavalla niin kuin helposti sitten näkee sen, että jos jo vähän, tai niin kuin just sen kohtalaisen määrän näkee vaivaa, niin voiko tämän ihmisen löytää ja sitten tietää, että pitääkö sitä sitten anonymisoida jonkun verran ja millä tasolla sitä tietoa. Ja täytyy totta kai näissä kaikissa muistaa se, että ei ole mitään semmoista niin kuin automaatiota tähän anonymisointiin, että niin kuin tässä tapauksessa no, toi menettelen juuri tällä tavalla aina, vaan se täytyy aina jokaisen aineiston kohdalla tapauskohtaisesti, joka ikisessä kohdassa miettiä, että mitä mä nyt tälle kohdalle teen ja mitä tälle seuraavalle kohdalle. Ja siinä ei voi muuta kuin noudattaa semmoista niin kuin tarkkuutta ja huolellisuutta, että niin kuin varmasti huomaa sieltä ne kaikki kohdat ja löytää ne, että mitkä vois olla sellaisia tunnistamisen mahdollistavia tietoja.
Ja näihin sanoihin oikeastaan lopetan oman osani näin lyhyesti ja kiitän.